Kello on niinkin paljon kuin vartti yli 7 aamulla ja me ollaan Börjen kanssa täällä lähdössä hakee yllätysaamiaisen voittajaa Piaa. Pitäis saada toi koira vaan hereille. Hei! Halo! No niin, nyt hän heräsi. Tiedätkö Börjen, mihin me ollaan menossa? Joo! Siellä on meidän vartijakoira. Mikä sulla oli ajatuksena tässä sitan yllättämisessä? Mä ajattelin, että me voitaisiin vähän lähteä treenaamaan ja lähdetään treenaamaan vähän semmoista, mitä mä en usko, että sitä on kauheasti ennen kokeillut. Joo, eli me ollaan Finian kanssa menossa nyt hakemaan sitaa. Sitalla ei ole harmainta aavistusta siitä, mitä me ollaan hänen päämenoksi keksitty. Mukana on myös meidän maskottikoira tänään, Börje. Ja ajatus on, että ensin vähän huijataan sitaa. Sitä luulee, että hän pääsee helpolla tämmöisellä pannukakkuaamiaisella kokkikoulu Espassa, mutta sitten paljastetaan aamiaisen aikana, että Fiihan on armeijan käynyt nainen ja pistetään muutetaan sitten vähän tätä meininkiä. On. Vähän on ehkä semmonen jännittynyt ilme hänen kasvoillaan. Ehkä pikkasen tommonen. Ehkä vähän epävarmuus paistaa. Hei Sita! Hei! Täällä on meidän voittaja Fiia. Moi. Moikka! Moi. Kuin myös. Ja täällä on myös meidän tämän päivän maskotti Börje. Mulla ei ole varmaan ikinä oikeasti kunnolla niin yllätetty. Mulla ei ole ikinä ollut mitään yllätyssynttäreitä tai mitään. Niin, tää on kyllä jännää oikeasti. No kun mietin, että tää voisi olla joku extreme juttu semmonen, että jotakin semmoista niin fyysistä ja niin rohkeutta vaativaa. Ja sit me mietin, että onko tää joku treenijuttu, mut sit toisaalta mulla ei oo niinku treenikamppeita mukaan, niin sit se ehkä on se. Niin, mähän pyysin sitä kysyä, että mitä pitää laittaa päälle, niin mä sanoin, että sukat. Niin, se oli hyvä. Hyvää huomenta, tervetuloa kokkikoulu Espalle. Tulkaa peremmälle, joo, kyllä. Sulle ei ole nyt essua. Siellä Pia tekee meille smoothieta ja mitä sitä tekee? Mä teen sieniä. Näin ammattilainen pilkkoo sienet. Tässä näin. Nyt ollaan kokkailtu pannukakut ja sitä aloittikin ne syömään ja siirrytään aamiaispöytään ennen kuin sä oot kerennyt syödä ne kaikki siinä niin. Hyvältä näyttää, vaikka itse tehtiin. Pikkelöidyt sienet. Ja ne on paistettu ja laitettu vähän etikkaa ja semmoista. Kantarelle, joo. Pannarit. Ja minä olen varannut tuo ylimmän, koska se on mun ja se on raaka. Minä haluan, että te syötte sitä. Niin. Se on vähän epäiltävän näköinen. Ja sä oot myös ehkä syönyt siitä. Kun se maistui. Ja sit sä, että Fiiahan on armeijan käynyt nainen. En tiedä. Joo, Fiia on armeijan käynyt nainen. Ja okay. Mä siis tosiaan ehdotin, että lähdetään vähän urheilemaan. Joo. Mutta että mennään vähän semmoiseen paikkaan, missä sä et pakolla ennen ole käynyt. Joo. Ja mennään niin sanotulle sotilasradalle. Okay. Ja päästään siellä sitten vähän kilpailemaan, että oikeasti. Mitenkäs se rata siellä luonnistuu. Vähän siistiä.
Kyllä. Nyt muuttuu niinku meininki. Asento. Tervetuloa Paulikin bootcampille. Kiitos. Tämä seuraava rata tulee haastamaan teitä henkisesti ja fyysisesti. Ja vain yksi teistä selviää radasta sankarina. Mitä niille muille? Paula. Joo. Kätä koiraa. Luuletko sä, että pärjäät paremmin tästä radasta kätä koira? No, en tiedä. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Stop. Vedellä. Mennään vauhtia, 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 vauhtia! Hyvä. Yes. Hyvä. On. Hyvä. Sitten lähdetään kiertämään rata. Yksi. Kaksi. Kolme. Nyt jos on jotakin musiikkia, jotakin rumpu. Kiivetään. Urpeen pomput antaa mennä. Sieltä Paula johtaa. Mutta johtaako kauan? Sitä vai niinku vanha jänis sieltä, no just. Kuulemakka keilausta. Kaikki pitää saada kaadettua. Sisällä kerralla kaikki. Noin. Sieltä Paulakin. Hyvä Paula. Ja punnerus. Ja ne pullakahvit on Paulalle maistunut. Sieltä Ali. Ja sieltä ottaa sitä kiinni. Katso. Yes. Sieltä. Sinne meni se etuma. Ja tasassa on, tasassa on! Kuka on tämän bootcampin sankari? Kuka se on sitä? Sieltä kuka se on Paula? Vai patkataanko Paula Pia alas? Paula, hyperventiloi! Punnerus! Sitä johtaa! Liian toisena! Paulakin siellä perässä tulee! Aikamoinen. Hei, kiitos sitä, että tulit, suostuit mukaan tähän meidän yllätykseen. Kiitos, tää oli ihan huippa. Oikeasti niin kun, paljon siis oikeasti parempi, mitä minä ajattelin. Kun ei just tehnyt, siellä voi olla ihan mitään vaan. Niin. Tää oli kyllä paras mahdollinen. Hyvä. Ihan hyvä reeni. Ihan, että tulit. Ja eritoten Fialle myön niin kun, ihan mahtavaa. Mahtavalle idealle. Me ei oltais keksitty tätä ilman sua. Oh, ja kiitos myös meidän maskottikoira Pörjelle, joka on toiminut sitä voimaeläimenä koko päivä. Pörje veti tämän radan niin kauan ennen meitä, että se on täällä jo ehtinyt hengailla. Pörjellä on ollut ihan chillipäivä. Mm. Kiitos, että olette kattonut näitä meidän aamiais... Kiitos, että olette kattonut meidän yllätysaamiaisvideon. Jos tykkäsitte videosta, peukuttakaa. Muistakaa! Muistakaa peukuttaa. Tilatkaa kanava, nimittäin näitä YouTube-kilpailuita on tulossa jatkossakin. Kiitos! Moi moi! Moi, moi. Miettä, Miisa lopetus, kuten... Hei hei!
Pörje, hei hei! Hei hei! Hyvää yöä!